Tervetuloa Iskuus! Päivä, puhutaan jypitä. Jyp vastaa Sport oli tänään peli. Minun makkaus, että me kuvattiin silloin lauantaina, niin minun makkaus, että peäntä oli ei ole peliä tähän tuli eilisen peli tuli eilisen peli. Mutta laitetaan tähän se eilen peli tähän kerää. Mutta jyp vastaa Sport. Peli päättyi 4-0. Jyppi voitti. Mutta puhutaan Portista, Sport. Port pelasi hyvin, mutta jäähyä saa enemmän kuin Jyppi. Jyppi kampanja voitti ja otti maaleja enemmän kuin Port. Port ei saa yhtään maalia. Port pelasi hyvin. Mitä Portti talo? Port. Mutta hei, Jyppi vastaa Port. Okei, okay, Sport. Minä olen vielä itsekin osaa sanoa kaikki näitä joukkuita. Sport. Jyp vastaa Sport. Ei Port vasta, Jyp vastaa Sport. Sport. Veikkaus. Niin Port pelaa aika hyvin Jyppiä vastaan, mutta okei, ei se mitään. Jyppi pelaa hyvin, pelaa okei, ei mitään siinä etämään. Miten Jyppi pelaa, okei, Jyppi pelaa sitä, mitä haluaa Jyppi pelaa, mutta okei, Jyppi pelaa just sitä, mitä Jyppi pitää pelata, tätä pelejä. Okei, Sport pelaa aika hyvin vaan Jyppiä vastaan, mutta ei niin hyvin pelaa. Oikein, tämä oli hyvä peli siinä Jyppiä kannalta. Että me vaihtuu valmentaa, vaihtuu meidän lomautuu jotain valmentaa, vaihtuu vielä kaiken tämän jypitä, mutta saatiin voitto kotia, se on ino päivä sillä, että voittiin tänä päivänä Sportti. Ja Port pelaa aika hyvin, mutta ei se silleen hyvin pelaa kuin Jyppi. Sport Jyppi pelas hyvin ja hyökkä ja Port hyvin. Mutta Sport ei saanut yhtään mitään maalia, nolla maalia Port sille. Eli se ei yhtään paljon saanut kuin Jyppi. Että tää vähän oli siellä Sport vastaan Jyppi. Eli tää oli vähän sillä lailla, että miten Jyppi ottaa tää peli. Mut otti hyvin peli haltuun Jyppi. Ja otti hyvin haltuun tää peli. Mutta Sport pelaa hyvin Jyppiä vastaan. Mutta ei se niin, että Sportti pelaa aika hyvin. Mutta joo, Sport vähän otti sitä kakaiskuun sitten Jyppiä tätä. Me kaalettiin Sporttiin sitten. Tänään vastuu täällä vastaan Sport. Mut Sportti saaku sitten kokonaan pois. Mut puhutaan Jypitä. Jyppela aika hyvin Jyppela tämän Sporttiin vastaan. Jyppela niin hyvin, että puolustus ja hyökkä oli hyvä, että puolustus ja hyökkä hyvin. Ei siinä vielä Jyppela aika hyvin palas Jyppi oikeesti. Ei ollut huono peli kyllä Jypillä, että tässä ei ole yhtään yhtään peli ollut. Oli hyvä peli, oli Jypillä hyvä peli, että ei yhtään ollut huono surkea peli Jypillä. Jyppi sai nyt piste saaliin, sitä nyt saatiin ja tultiin särkitialle jotain särkiä. Näette sitten särkitia pitää monta pistettä Jypillä, aivan pistettä Portilla, aivan pistettä kaikille muilla joukkueilla on tässä liigassa. Puhutaan nyt 2021 vuonna. Puhutaan tästä, Jyppi pelaa aika hyvin pelaa, Jyppi puolusti hyviä hyökkää, mutta vähemmän jäähyä tai Jyppi kuin Sport. Mutta ei mitään, se on hyvä peli Jypin kannalta, saatiin piste saaliin, voitettiin Sportti ja saatiin oikein kaadettua Port silleen hyvin. Perjantain kunnia sitä mä on meillä. Hyvän päivän. Perjantai on hyvä päivä aina. Sport pelaa aika hyvin yllä. Ei siinä mitään, Port pelaa aika hyvin pelaa Port, mutta ei sitä, että Sport ei pelaa hyvin, kun Port voi pelata Jyppiä vastaan hyvin. Mutta Jyppi pelaa aika hyvin, Jyppi pelaa sitä Porttia vastaan hyvin. Mutta Jyppi pelaa aika hyvin pelaa, Jyppi voi pelaa, että Jyppi oli hyvä hyökkäys, hyvä maalivahti meillä. Kaikki oli ok, Jyppi pelaa just sitä, piti pelaa Jyppi. Jyppi ei tehnyt manauksia, hirvettäis pelistä tehnyt manauksia, teki hyvin. Hyvin tätä suoritettuja ja otti voiton kotiin. Mutta ei sitä, että miten Jyppi pelaa tässä. Jyppi pelaa aika hyvin pelaa Porttiin vastaan. Et me saadaan, että hyökkäys just sillä välillä, että hyötää ja puhutaan. Niin pitää saada sitä, juuri sitä saada
aina sitä hyökkää ja puolustus pitää saada, niin pitää se pelata silleen, että pitää puolustaa pelata sillä lailla, mitä tekee. Mut Portti ei sitä oikein ota sanoa, mut Jyppi pelaa aika hyvin pelaa Jyppiin Porttiin vastaan. Ja Port kaatui meidän Porttiin ja Porttaa ja Jyppi voitti, että ei ole mukavaa oo. Jyppihän saa vähän piste saa niin vielä lisää. Mut monta piste Jyppillä on ja monta häviä siellä, monta voittoa. Eli hän tota huomasi. Ei tänään. Huomenna on, ja nähdään sitten huomenna taas uuden meikeitä, Jypillä on huono peli taas. Nähdään huomenna taas lauantaa, mutta vielä puhutaan pelataasia. Perjantaina oli nyt hyvä peli meillä, ei huono peli, että miten peli pelataan, miten peli voi olla hyvä peli, tai hyvä peli perjantaina olla Jypillä. Että miten se huomenna peli menee, lauantaina Jypillä menee se huomenna peli. Nähdään huomenna se peli, nähdään huomenna. Ja vastaan sen, niin tähän tulee jo loppuun asti tulee se asia. Ja kaikki asia, mitä te tulee, niin tähän tulee joku jälkeen. Mutta Jyppi pelaa aika hyvin, pelas Jyppi. Ei sitä mitään hyökkää, se puolustus oli hyvä, että hyökätään ja puhutaan sitä. Niin pitäisi ottaa se raja, että pyykkii, että nyt pakko voittaa eikä hävitä. No okei, joskus häviää, joskus voittaa. Näin se on. Elämässä voittaa, joskus häviää. Kyllä elämässä joskus tulee näitä nappioita, joskus pitää pukkeen voittaa. Pukkeen häviää. Mutta ei siinä mitään, Hypistä oli hyvä merkki, että Hypillä oli hyvä peli tänä perjantaina, hyvä peli oli hyvä, ja se oli hyvä peli tietenkin Hypillä, että toivottavasti huomenna, mitä huomenna tapahtui Hypille, on lauantai peli Hypillä. Peli juomakauko. Jyppi pelaa aika hyvin, pelaa Jyppi oikeesti. Ensi Jyppi otti sen haltuun, se peli otti haltuun, oiti. Hyökkäys ja puolustus ja vähemmän jäähyä, mutta miten se Jyppi peli lähti sulua Jypillä nyt tänä päivänä? No, Jypillä oli vähän vaihtu valmentaja, perä oli hyviä, perä oli aika hyvä vireessä, että hyvä vauhissa nyt tänä päivänä, että jotain hyvää vireestä, että hyvä tohti päällä, että puhtiin riitti, niin Jypi pelaa ja kaikki riitti. Mutta Jyppi nyt taisi pisteessä, otti sitten Sportita sitten. Ja saatiin Portti. Mutta tää on, että miten Jyppi voittaa, niin tietää, että miten huono Jypille käy. Jyppi pelaa huomenna tää peli. Mutta te nähdään huomenna uudestaan, huomenna nähdään lauantaina peli. Mutta eikä puhuta tästä peliä, siis huomenna puhutaan lauantaina. Mutta se on just, että miten pelataan, miten halutaan pelata ja pelejä pelataan, miten halutaan pelataan. Me pelataan juuri niitä pelejä, mitä me halutaan, ja Jyppi pelas. Pelataan Jypille, että Jypille on hyviä maalivahti, hyvä maalivahti. Ja on hyvää pelaaja Jypillä. On tiedä hyviä pelaajia, hyvä joukko. Jyppi on hyvä joukko, okei siinä niin Sport on vähän ne paske joukko, mutta okei tälleen. Meillä on hyvä valmentaja nyt, ei valmentaja vaihtu, meidän valmentaja. Valmentaja vaihtuu ja kohta valmentaja lomautettiin ja piti vaihtaa valmentaja tai pelä. Niin miten tässä tapahtuu niin, että me pistetään pelkköä pesää ja tulta pesää. Tullaan voittamaan kotiin. Tää on just sitä, miten Jyppi pitää pelata tätä peliä. Nyt toivotaan, että tästä eteenpäin Jyppi ottaa pökköpesää ja painaa tää hanaa pohjaa ja ottaa sitä pistesaaliin vielä huomenna ja ensi viikollakin. Mutta siihen asti moi moi kaikille, nähdään lauantaina. Eli moi moi, nähdään lauantaina taas. Moi moi, nähdään lauantaina. Moi moi.